koska mä jättä voisin. Stadi suuret, stadi kauneet, ei mulle klubia rakkautta ole. Puolet välit mukaan. Yes. Hei, tanssi. Ei voi muuta. Ei voi muuta sanoa. Tervetuloa. Yes. Vielä viis, vielä viis. Piti Channelikin palata. Pete, nyt sä et pääse tuolle puolelle. Mennä juomassa kuppaa. Oikeesti. Mulla laskuhumalla tullu aikaisin. Jos on vittu olla ennen osaa aikaa. Kohta tulee darra.